harjoitus. Sanelu. U vai Y? Sanelussa on 20 sanaa. Kuuntele sanat ja kirjoita. Kuulet jokaisen sanan 3 kertaa. Pienen tauon jälkeen näet oikeat vastaukset. Tsemppiä! Sulkea. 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 Sylkeä. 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 Kulma. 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 Kylmä. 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 Vastaukset. Sulkea. Sylkeä. Kulma. Kylmä. Pöytä. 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 Pouta. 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 Lykky. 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 Lukko. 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 Vastaukset. Pöytä. Pouta. Lykky. Lukko. Hylly. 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 Hullu. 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 Suo. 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 Syö. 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 Vastaukset. Hylly. Hullu. Suo. Syö. Luoda. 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 Lyödä. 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 Pyhä. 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 Puhua. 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 Vastaukset. Luoda. Lyödä. Pyhä. Puhua. Pylly. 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 Pullo. Pullo. Pullo.
Huppu. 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 Hyppy. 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 Vastaukset. Pylly. Pullo. Huppu. Hyppy. Menikö hyvin? Katso muita saneluita, jos haluat harjoitella lisää. Opiskelun iloa!